No nyt on lähellä. Jos sä osut tähän, tuut voittaa 100 makkaraa. Sitten pyörittää. Se pyörii kauan. 100. Oh! Se on tyhjä tällä kertaa. Äijä, me ei voida molemmat jäädä nolleen. Bad luck, I'm sorry. Let's go. Lähellä on. Ei menekö. Ai hemmetti kun lähellä, mut hei, 2 pakettia. Aina. Kyllä. Vähän ohi tällä kertaa, mut hei, tuleeko... No se on tyhjä valitettavasti. Siitä vaan. Tuleeko tänään makkaran bileet illalla? Kyllä pari makkaraa voisi ottaa. Hei, nyt näyttää hyvältä. Se on se neula, mikä pitäisi olla tossa noin, mutta äsken me antaa uusi pyöräytys. Nyt on niin lähellä. Joo. Jos kuitenkin, no hei, 2 pakettia. Se on voitto. Kukaan ei osunut tänään, mutta katsotaan onko seuraavalla kerralla parempi tuuri. Kommentoi, mitä sä tekisit tällä määrällä makkaroita.